älykkäästi tai vähemmän älykkäästi. Joo, siis hyvää huomenta, tai melkein huomenta, kello on jo puolen päivän. Me ajattelin tulla tekemään tämmöisen videopostauksen taas ihan vaan osoittaakseni, että kyllä olen hengissä, vaikka onkin ollut nyt viime aikoina aika kiireinen, etten ole ennättänyt blokkaamaan niin paljon, mitä olisin oikeastaan ehkä halunnutkin. Jos mun juttu oli tasa toista, että kävin töissä ja tulin töistä ja menin taas töihin, niin se ei ehkä kiinnosta ketään. Ja en ole ennättänyt oikein ottaa mitään asukuviakaan, enkä niin kun ylipäätään tuottamaan mitään materiaalia blogiin. Mutta ajattelin nyt tämmöisen vähän lyhkäisemmän ehkä toivottavasti videopostauksen tehdä tälleen niin tiivistetysti viikon kuulumiset. Ja jos nyt kronologisesti aloittaisi, niin esimerkiksi maanantaina oli tosiaan ensimmäinen harkkapäivä ja se meni paljon paremmin mitä minä pelkäsin, että minun varsinkin viime lauantaina jännitti tosi paljon sinne maanantaina ensimmäinen päivän meno. Mutta se tosiaan olikin ihan jees. Minulla on ihan mukava työpaikka tai harkkapaikka ja siellä on asiat sille, että aika nopeasti pääsin kiinni, että mitä minun pitää tehdä ja millainen se työyhteisö on ja olin ihan fiiliksissä, että sain työsähköpostin. Ja maanantaina illalla sitten kävin Miian kanssa juoksemassa 13 kilometriä. Oli kivaa, sai avauduttua kaikki työpaineet, heti ensimmäisenä päivänä työpaineet kyllä, mutta siis nämä uudet asiat piti saada purettua pois. Ja tiistaina menin aikaisin töihin, meillä oli joku työaika, me menin 7 jälkeen jo. Ja pääsin 3 jälkeen ja sitten lähdin pelaamaan muun muassa norsupalloa. Meillä oli semmoinen opiskelijatapahtuma, jota me olin itsekin järjestämässä. Niin käytiin vähän patkimassa palloa ja se oli ihan hemmetin rankkaa. Ihan oikeesti ei uskos. Siis me pystyn juoksemaan 13 kilometriä tuosta noin vaan, mutta se, että pitää juosta 10 minuuttia kevyessä hangessa semmoisen ison jumppapallon perässä ja potkia sitä maaliin, niin se on ihan hitsin rankkaa. Kokeilkaa. Hyvää kuntoilua. Oli oikeesti semmoinen olo, että miten rappiolla sitä ihminen voi olla, vaikka se on vaan rankkaa. Ja sitten taas keskiviikkona menin töihin, yllättävää. Keskiviikkoilla vietin ihan vaan kotona koomaten, koska vähän jaloissa painoi se, että oikeesti oli käynyt maanantaina juoksemassa ja tiistaina pelailemassa, niin olin ihan väsy. Ja torstaina menin taas töihin. Siis mä olin joka päivä töissä, yllättävää. Mutta illasta sitten menin ystäväni syntymäpäiville. Oli hirmu kiva nähdä opiskelukavereita, semmoisiakin, joita näkee vähän ehkä harvemmin ja sai taas kuulla uudet yliopistomaailman juorut, jotka minulta oli mennyt ihan ohi. En tiedä minkä takia. Minä oletan, että minun pitäisi tietää ne kaikki, koska olen muun muassa tuutoroinut 3 kertaa yliopistolla. Niin mun pitäisi tuntea jo kaikki opiskelijat ja vähän niin kuin tietää kaikki, varsinkin on järjestötoiminnassakin mukana. Ja eilen sitten, mä nukuin tosi vähän silloin torstai perjantai välisenä yönä, ei vaan huvittanut nukkua. Ja kumminkin eilen jaksoin mennä töihin, niin olin ylpeä itsestäni, että jaksoin mennä sinne niin ja sain ihan hyvin tehtyä hommatkin kasaan siellä. Vähän kyllä väsytti, mutta asenteella eteenpäin. Sehän on vaan kofeiinin puutetta se väsymys, äiti on opettanut. Ja sitten eilen kiersin kaupan kautta kotiin ja sitten tuli Miia käymään. Tosin mulla oli täällä ennen sitä semmonen pikainen suursiivous, kun jostain kumman syystä kun on ollut kiireinen viikko, niin se siivoaminen ei ollut ensimmäisenä järjestyksessä tärkeyslistalla. Niin eilen sitten siivosin ennen kuin Miia tuli. Ja laitoin sitten, meillä oli sellainen diili, me laitoin ruokaa ja avattiin punaviinipulloja. Katsottiin Voice of Finlandia ja kihistin tyttöjen juttuja. Oli aivan hirmu kivaa. Käytiin vielä sitten kaupungilla yksillä loppuillasta ja kotiuduin siinä 12:30 aikaa muistaakseni. Ja sitten vähän aikaa täällä rauhoituin ja sitten kömmin nukkumaan. Ja heräsin tänä aamuna ensimmäisen kerran pikkusta vaille 8. Silleen ding, olen hereillä ja katsoin kelloa ja totesin, että ei minä en olekaan hereillä, ei tähän aikaan vielä ei lauantaina nousta. Että nyt on viikonloppu, minä saan nukkua ja minähän nukun. Minä sitten nukuin
No, vähän aikaa piti heilutella varpaita ja odottaa, että nukahin uudelleen, mutta sitten me nukahin ja heräsin vähän vajaa 11. Ja itse asiassa nytkin minun pitäisi alkaa olla jo menossa, koska me sovittiin ystäväni kanssa, että näemme kaupungilla tuossa, olisiko vartin päästä, joten minun melkein pitäisi alkaa hipsimään. Me katoin ennen kuin me pistää tämän lataamaan nettiin ennen kuin lähden, niin sitten me voisin saada illalla julkaistua, koska YouTube on siitä hirveän ärsyttävä, että siinä on ihan järkyttävät ne latausajat. Keskustelin tästä vasta veljeni kanssa. Joo. Ei me olla varmaan sen ihmeempi. Hirmu kivaa viikonloppua kaikille. Levätkää. Täällä ainakin aurinko paistaa ihan mieletön sää. Nauttikaa tästä lopputalvesta, koska kohta se on ohi. Eli nyt voi vielä käydä hiihtämässä ja tekemässä kaikkea muistelemassa kivaa ennen kuin tulee kevät ja sitten nämä talvimahdollisuudet päättyvät. Minä en odota, että tulee kevät. Mutta joo, lopetan reportaasini tähän ja palataan asiaan toivottavasti ehkä jo huomenna sitten. Joo, moi moi!